just tuosta tällä hetkellä energiaa. Laitetaan me ihan siihen kulmaan. Punainen nuoli tarkoittaa negatiivista energiaa, eli silloin asettaa niinku toinen jalka ei nouse tarpeeksi nopeasti polkinnalta. Sitten me koko ajan tässä katsotaan tätä 3D-tehokkuutta. 3D-tehokkuutta tarkoittaa sitä, että kuinka suuri prosenttimäärä kaikessa voimasta menee oikeaan suuntaan. Se, että mietitään, mikä on se oikea suunta, niin jos tässä on kampi, niin se pitäisi olla aina 90 asteen kulmassa. Eli silloin, kun kampi on alhaalla, täällä alhaalla, niin silloinhan voiman pitäisi mennä entistä enemmän taaksepäin. Eli sieltä tulee selkeästi tehohäviötä. Eli kun katsotaan esimerkiksi tässä, jossa näkee sitten tämän voiman pituuden ja tumma väri, mitä tummempi väri, sen taloudellisempi se on. Ja sitten just niin kuin äsken sanoin, niin täällä sitten vielä tulee aika paljon tehoa, mutta menetetään jo taloudellisesti. Eli siellä on niin selkeästi sitten pystytään parantamaan pikkasen sitä. Ja jos katsotaan vielä tää pensumäistä, niin se todennäköisesti ei ole ihan oikealla paikalla tuon satulan tai sitten tuon lonkokoukista ruvennut kuroutumaan siellä kiinni, mutta se tarkoittaa sitä, että katsotaan, että hän rupeaa painaa liian aikaisin jo kolinta alaspäin, että missä on taas siinä hiukan voimaa. Eli nämä on asiat, mitä pystytään sitten satulan paikalla tai tällaisella venyttelyllä tai...